The song of sons and daughters, the color home. The gnomes come from the mines. Me vähän rokataan niitä ja suunnataan ne. Kyllä. I could take one already, but you know, ei pysty. Se alkaa kyllä. The Beatles. Here come. The Beatles come. Don't teach the son of songs and daughters. Bum. The color of... Ah, damn it, ugly, I love it. Kato sitä. Look at this. What do you mean ugly? Se on nice silver. Entä tää? It's got a nice silver. Entä tää bronssiyksilö? Se on kans ihan aitlus. Se on lähellekään, he can't compare. No mä tollanen... Tää on tällainen... Mä heitän Flashi eka sisään, jos mä saan tääkin, niin mä vaan rupeen kukkaan Dynamite Butlerin. Jos mä en saa tääkin, niin sit rupeen kukkaan. Sit se on vaan GG. Sit sä vaan jäät paikoille. No näin, kato. Tuolla on trade pointteja. Ei trade pointteja, kun siinä on... I have a gun now. Pointteja. Ja miten sä löydät aina? Eikö sulla on Derringer? Tappaako se kuhaitin näistä? Ei, se on agro. Mä en tappanut sitä. Saanko mä kyllä yritän löytää... Consumables. Los consumables. Mä en tarvi, koska mulla on... Mä en tarvi, mulla on... Mulla on väkin 2 Joke Dynamite Butler. Mulla on family of Beatles. Mulla on 3 Dynamite Butler ja 1 Flash. I've got me familia. I got me family. I can't betray me family. You asking too much, friend. You asking too much. You asking too much, Giuseppe. I cannot betray la familia. Cannot betray la familia. You asking too much, brother. Siellä sun on... Siinä on muuten säältäpäkin. Siinä on jo asettanut. Siinä on bagilla. Se on bag. Makkaan paikoilla, niin makkaan. Ilman. Mä harjoittelen mun nyrkki, jotta mun pitää hittää vastustajia, niin hit extra hard. Tuo trading boardia monta Don't hit me with that, it's contagious. It's contagious. It's contagious. Mä hakkaan seinältä, eli mulkin tulee sellaisen kaltaisen. Dangerous. I will hit you with the cancer punch. Plus 20 toxin damage. Fuck, sorry. The birds were right there. Just alkoi hövireen, niin saattaa tulla. Reeves. Se oli jopa, se vaikuttaa kuulostaa jopa naturaalisemmalta, kun se lähti instantiin. Jep, sä teit sen tahalleen, sä oot niin hajaa. Jep. Tää on eventplay. Sä vaan halusit tsekkaa nopea, että mä ymmärsitkö mitä sä teit. Joo. Mä halusin tsekkaa ku korkea kyky kaverit takaa pelaa, ettei sun reconsiderable kruusina. Onneksi sulla on yks täällä jollain ihan sairas. Crazy IQ. It's rocking it työn. Joo. Mulla on sellasia källyssä, ei sun pakin aivoissa. Mennäänkö me tuolla? Mä katon teillä susta, niin sulle plus 2 grandia. Mennään porkiista. Meni rätsi. Seafagger. Meillä onks jollain dustersit? Joku vielä. What the hell? Koska mulla ilmasi. Boss jossain Seven Sistersissa toinen. Mulla on ollut nää dusterit jo, en mä tiedä viimeiset 4 roundit. What the hell? Oh my god, no. Yeah. I'm garbage. Anna kämmässä edeltä. Tän on niin mulla hitaita. Ei oo edelleenkään mitään main-asettajana on dusterit. Bro, mä löysin itselleni hammerin tolta. Mä skäpetsen sinut. Mun mielestä... Punainen. Sä voit mennä siihen, sä voit kutsua sitä Negatronit siihen asti, kun sulla on niinku... Tälleen, jos sulla on... Sulla on joku main-ase. Mutta esim vaikka mä voisin katsoa vaikka Mashin tekoa. Tässä on pelaaja. Silloin se olisi Mashin tekoa mun mielestä. No joo.
En mä tiedä, onko siinä mitään eroa vedäkseen sillä vai fucking knifella, se on sama asia mässäteen. No, ne ihan mässätä tekee enemmän damagea. Knife, mun knife on parempi lekin tappaa läheltä. I don't know, this is getting too close. Deringerin venyttää jo vähän liikaa. Nää pelaat tulee, ne on pelattu tossa pihalla. Yksi on tuolla pakin pihalla. Mä menen nopea katso tänne sisälle, että voidaan... Sit me saadaan sinne raabonukset. Missä sanoit, että niitä pelaajia oli? Etupihalla. Täällä on Settleback-ottu tässä likit. Siinä on Sentinellia. Fuck that. Missä? Se oli GPS-sportilla, mä yritin ampua sitä. Mitä et sä? Se juoksi silleen oudosti. Mä pöllin kompaan. Joo, minä komponen mukaan. Mulla on fucking stamina suhteen. Ihmisi kuolee. Seuraan tätä. Oh shit! One down. Tää oli Gatorissa ulko. Venaa. Joku tappoi vielä. Näin on. Joo, mä voin panissaa, panissaa. Jos te haluatte, ottakaa tää aseet. Ottakaa tää aseet, mulla on Deringer. Joku aukos oven äskö. Joku sulki oven äskö. Täällä purkkaa. Fuck! Siinä on yksi. Joo, mä näen. Tää fragi. Oh god! Oli syrjä moment. Syrjä moment oikeesti. Meillä on vielä Gator vapaalla. Oh boy. Okay. Se juoksee tuolla etupihalla jossain. Tuolla päin. Resasitko me jonkun kuolemaan heti? Joo. Sorry. Nekro. Javana. Toi muuten puskee aggressiivisesti. Niitä on monta. Kuka näin tiimi? Ja se on sitten kuolemaan, et... Yksi HP tyyli. Tai vastaavaa. Fucking pahtii mua. Otkani. Ringee. Se on se kaveri, joka mä tapoin. Kuole. Nice. Tuonne on Michael. Nice. Se bleedaa. On done. Se on se äijä, joka ei bleedaa. Ei se toinen ei kuollu vielä. Ei mä voi tehdä mitään tossa. Unlucky. Joo, se oli ihan liian rohkea tossa. Se oli toinen Tää oli tiimi niin keskellä, kavaa. Sir Leeds on liian renkeä oikeesti. At that point. Oh shit, spider, let's go. Ja yöpä on kyllä vähän nihkeä. Niin onks sul stiki vai? No stiki. Let's go otamme. We gotta go, we run it. Run it down. Run the gauntlet. Run the gauntlet. Mä vaan ottanut tossa mun pyrin taas. Mulla on oikein. Mulla on 3/4. Mulla on 4/4, mä käyn mahdollisimman nopea käydä smuggler pointilla. Shit. Pelaajia toisella puolella! Ui jumalauta, lähetään tuolle. Lähetään siihen. Nä, we fight. No. Katsotaan, kuolema ei meinaa mitään. Mulla on 100 HP! Yo, I fighting none of that. Oma vika. Katsotaan. Mulla on kyllä vanaa. Siellä menee. Miss nothing. Atsa! Fuck it, fine. Tappakaa tuossa. Mitä sä tappin kanssa? God. Ei täältä meille otais. Roll something.
Niillä on frag bombat sit. God. Lord, have mercy. Yo, have mercy, guys. Guys, Please have mercy, we're just a bunch of nakeds. we do nothing. Just We mean no harm. Psych, bitch! Osui johonkin. Ei ollu vissiin pelaajaa. I'm going to shoot you with my flare pistol if you don't cease. No varmaan tullu sisällä. This is a real threat. Consider that a threat. Ole jammari. Löysit sä ne joku? Lupaan löydä vielä aseen. God damn it! Mulla on flashi. Täällä on sövelotsa. Oh shit, mä kakeen. Mä löysin shotgunin. Ai. Mulla on spekki. Pitää katolta. Se on sivu. Mä voin tehdä mitään, jos ne on varoa. Mä lähden kertoa nyt johonkin. Kerro, että se on täällä. Yksi vetää täällä. Legitin vieressä. Täkätty. Täkätty taas. Se on tuolla. Mun käveli se Kuole. On. Hammerti. Et osu. Oot paska. Ne on mun peräs nyt. Use this opportunity. Mä näin yhden katolla. Snaippaa. No mun päällä. Helpotso. No mulla on. Mä tuun. Se on paskaisen päällä. Ne tappaa musta vaan 2 HP! Fucking spammeri. Me vaan. Fucking officer spammeri. Get in there. Tamassa yksi kaseka. Hei, nekro. Sait sen. Se on siinä! Se on Vasemmalla. Se on bomba. Fuck! Alright. Fuck, mä yritin ampua sitä ja samoin kun mä juoksin, mut mä ammuin gruntin. Nice. The run ends. Just like that. We go active, man. We go active. Mun shot... Yeah, we don't get... Mikä se on? We don't get complacent. We don't get complacent. We get active. No complacency here. We get active. Tiedätkö mikä paha juttu tässä on? Mä oon ainoa, joka meistä taas tapo. Mä pysyn siellä 5 lähes. I'm forced to stay up there. Ei oo, mut jos toi jää 5 lähtee, niin mä oikeesti... Se on kyllä, sit on jotain vielä. They don't seek death. They seek to be noticed and nothing else. Fuck. I gotta get non-complacent. I gotta get active. Fuck, niillä on vielä tapaa asapsolenta. Paljon sulla elää? Mulla on ite nimittäin 75. 75. Kauan. Jos me kuollaan nyt muuten, niin me pitää ottaa 1 takas, koska mä en tiedä mitä tapahtuu, jos sä menet 50 kuolet. Ei, sä saat silti tää Hunterin takas. Kyllä mä oon vetänyt jo. Muistaaksä mä kuolin siinä fucking... mä kuolin siinä Butcherissa. Oikeesti? Yeah. Let's fucking go, that's fucking amazing. Down! Ei voidaan vaan mennä. Tää on mun Naked Run ikuisesti nykyään. Down! Tää on mun Naked Run account. Jos tää Deadshit ei lähde. Oh shit. Infinite Naked Run. The Infinite Naked Run glitch. No mulla on toinen glitchattu death sheetti kaiken varalta. Mulla on jotain 4 glitchattua death sheetia. Niin, ei siis mä meinaan sitä, että jos ne lähtee. Kyllä mä veikkaan, että se niin kauan. Pitchfork! Jos ne erikseen patchaa tätä, niin tää tulee pysyä. Oh shit, tässä on vielä... Tässä on Consumaplay, mä sain fucking fragi. Toivottavasti kukaan ei reporttaa tota death sheet. Mä oon nähnyt ainakin, että The Annoyed One laittoi yhden kerran näytti sen videolla.
kukaan muu ei näyttänyt tähän mennessä. Musta tuntuu, että kaikki ymmärtää sen tavalla, että se on juttu, koska... God damn, Tietää, se on juttu, mutta ne ei vaan halua sanoa Crytekille. No toivottavasti Crytek ei patchaa sitä, koska tää on niinku vaan hyvä juttu oikeesti. Tästä ei olekin mitään negatiivista. Fani. Mulla on Tomahawk Horse, mä Tomahawkaan Horsei. Kiinnostavaa oikeesti. Mä olisin ihan semi-iloinen sit, koska sit sä voisit vaan pelata tällä, sit sä voisit hankkia yhden sellaisen counterin, joka vaan estää tällä. Sä voisit vaan vetää sille eikä. Paskotaan! Apua! Imulaattori! Opeta! No siihen mennäs kun ne ei patchaa. Hello, you're back! Help! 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 Oh, God! Lord have mercy. What's up? What's up, fam? Mennään tappaa krokotiili. On tuolla Nicholson tuolla leikillä. Kill the croc. Hunter XP. Hello. Darkness my old friend. Olis se kello on? Pistas oli 9. Mä saan shovelin. Aika chevel. Chevel pistää. Yeah! Mä käytän What tornis. the? Mä käytän tornis. Aika. Shovel obtained. Nää on täällä vaiheella. Nothing else. What the fuck? Help! Mitä siellä on? What the devil is? He's hungry. Angry. El Diablo. El Diablo. Bro, sä tiedät toi Eon transi, ei se paljon tarvii. Tää on Final Push. Ei tää kyllä oo. Ei oo. Se meille oo oikeastaan mitään valtaa se ylitapauksella vai ei. Bro, the doctor behind the slaughter. No tappoo, Sinä päivä. No! Kill them. We take their souls. We take their souls. Täällä on toinen pitchfork. Get in there. Get active, otsa. Heitä niitä tomahawkille tavanne. Mä en näe vielä missä se on nyt. Täällä jos sitten ammuttiin ja se on täällä Hemlockin. Tätä viivaa. Let's get cracking. Ootko muistaa kuolemaa vain osa meidän metamorphosis muista? Remember the good times we had. We can have that again. Get in there. Be brave, soldier. Death is temporary. Death is temporary. We have death treat. Täällä on tää. Osoittaa rukkavi tapina. Otas! Tää jää garbage! Oh my god! Ei oo paska! Täältä tulee toinen! Ja mosti! Siellä on toinen pelaaja pihalla. Siellä on vankordi. Se on Tresa. Fuck, et voi. Oh no. Niillä on jakso tappaa koirat. Garbage pelaaja voi olla. Tresa, puskasta. Ei näe sua. Trust me. Miss ne on? No siellä etupialla oli yksi. Vaksella. Ei nää Jakubi. Jakubi oli silent. Jakubi oli ihan invisible. Ota siitä aseita. Niillä otti jo ne aseet varmaan. Mä otin yhden. Meillä on sotka vielä. Minkä sä otit niillä? Mä otin long run. Missä se Romis on? Napustetaan. Mä löysin. Karko. Kill people. Buga. I'm over here stroking my Ampuma. shit. Siinä on mun vieressä yksi. Sillä on fucking bunny, se on fucking puskas käppäämässä. Mä yritin osua siihen. Miten sä oot Vieressä. Mun vieressä on fucking Keini. Oh shit.
Have a nice one. Mua ei voi resaa, teidän pitää tappaa kaikki. Siinä puskassa siinä on legit Keini siinä mun edessä siinä vasemmalla. Se on ihan sikatihe puska. No nyt tuolla on toinenkin. Tää on vissiin 2 tiimiä tai. Tää on 2 tiimiä. Ja vielä pisi. Enemmän vasemmalla puskassa on. Siellä vasemmalla. Okei. Sä et voi resaa vielä kun hän on kuollut ikuisesti. No mä en voi mitään. Tää on niin ääs kun me ollaan 2 tiimin keskellä. Niillä täällä on sitäkin 2 tiimiä. Ketä ei Mä oon vieläkin autotreeni. Sä et voi revaamaan. Niin se varmaan kuoli koko. Täällä on kaikki. Ei miksi? Ketä ei kontestaamassa salterissa? Mä tuun kuoleen installi vaan ei saa tänään varmaan mun tälkeen. Jop. Okei. Niin kringe! So me vaan just get in there. Get active. Se on siinä oikealle nyt mielestä. Ei oo enää. Se on! Se ei vaan osunut. Fuck! Kato Niilo, kato mikä täällä oli. Se helvetin kämppäri. Niin tää on mikä sniperi! Näytä sun kilvio.